Timopäinen kaveri tässä on vieressäni, Jouni Ovaska Hämeenkyröstä. Hän on puoluevaltuuston puheenjohtaja, hän on myöskin opettaja, eli estradion Jouni, sinun, ole hyvä. No, kiitoksia. Kiitoksia Esko ja oikein hyvää aamupäivää vaan kaikille. Tervetuloa kahville tosiaan tänne teltalle. Ja ajattelin muutaman sanon sanoa teille tuosta puoluevaltuustosta, koska tänään kollegat kokoomuskokousta täällä puoluevaltuustossa pitää kokousta ja meillä keskustalla. Oltiin juuri tuossa ennen joulua Porissa ja me eletään hyvin mielenkiintoisia aikoja täällä Suomessa. Vaikeita aikoja, tuntuu, että taloudessa on paljon korjaamista ja nyt haetaan niitä ratkaisuehdotuksia. Ja sen takia, hyvät ihmiset, me ollaan tänään täällä Tampereella kertomassa keskustan ratkaisuja ja malleja, miten meidän mielestä Suomen asiat.